Hiihtoloma, tai nykyisin talviloma, on monen koululaisen odottama talviperinne, joka sai alkunsa 1930-luvulla. VR:n mainonta aloitettiin hiihtolomalaisille suunnatusta talvimatkailumainonnasta. VR oli mukana heti ensimmäisestä hiihtolomasta alkaen tarjoamalla lomalaisille alennuslippuja. Monien hiihtoloma alkaa edelleen suksien pakkaamisella junaan. Matkustusolosuhteet sen sijaan ovat vähän muuttuneet. Hiihtolomakohteita on ollut monenlaisia ja ne ovat muuttuneet ajan hengen ja matkailun muotien mukaan. Jälleen tänäkin vuonna Suomen koululaiset suuntaavat helmi-maaliskuussa talvilomalle, aivan kuten on tehty jo 80 vuoden ajan. Miten sinä vietät talvilomaasi tänä vuonna?